Raisiossa Lempolle tällä kertaa 1-3 tappio sarjakärki Raisulle. Mantulainen, millainen peli tänään nähtiin? No alku kahden sekaserässä oltiin kyllä aika telineissä, että Raisu tuli niin kuin hyvällä peruspelillä. Me oltiin vähän niin kuin joka osa-alueella. Ei oltu niin kuin valmiita peliin, että siitä tietysti kunnia vastustajalle. Riikka Vuorentalasta sitten 2 jälkeen saatiin tosi hyvä kääntö. Mitä siinä oikein muutettiin ja mitä tehtiin? No tuli YP tuli Hakkurin paikalle ja sitten pukkarissakin puhuttiin, että nyt pitää vähän niin kuin kasata oma peli ja vähän siinä huudettiin ja muristiin, niin saatiin vähän sitä ilmettä muutettua ja sitten niitä onnistumisia alkoi tulee ja alettiin kaivaa palloa peliin. Mikä tänään Mantu oli joukkueen pelissä parasta? No kyllä ehdottomasti just tuo 2 erän jälkeen joukkue pukukopissa just murisivat tai just hakivat vähän henkeä, että se niin kuin muodon muutos sitten sen jälkeen, että se oli parasta antia. Riikka, mitäs lähdetään tästä sitten parantaa? No otetaan tästä tämä hyvä kasvojenpesu mukaan ja lähdetään sillä ensi treeniviikkoon ja seuraavaan peliin.